vaan katkelee, niin pitää olla kaveri. Pitääks tääkin talo vielä tarkastaa? No varmuuden vuoksi. Anna Pomma sanoa, että kaikki pitää. No, Pentti ja Teppo, menkää te ylös. Pentti. Mennään tänne tatarista. Oi. Jotain juotavaa tässä. No. On vähän kuuma täällä. Kampian. Mitä kohan tässäkin on? Se on varmaan mummon sekamehua. Joo. Hei, mitä se tuli? Ismo! Ismo! Tärkeä Ismo. Ismo! Mitä sulla on musta? Älä helvetti viti! Onks sä uutta? Ismo on ole. Täällä on tapahtunut. Siitä sait, satanan pasko. Te! Voi hitto, Teppo ja Kavi kuollut. Suomen suojelupoliisi. Sauli Leipomo. Ja joo, ei tää Suomen suojelupoliisi. Tää on Sauli Mäkisen Leipomo. Joo. No. Joo, tää on, joo, selvä. No. Hyvin. Se oli viis. Uh-huh.
Vihdoinkin sä tulit. Ai sä olit sä. Ne tuli ammukseen murhaajaksi. Se tuli äsken ovesta ulos, sellainen musta hiuksinen. Ja se vielä oli se ruonaa. Just! Ui. Päästikö sä sen mennä? Nyt mä perään. No oli niin mukava. En näitä jaksa pitää. Tuon. Se ei jää. Kumpaan suuntaan se lähti? Kumpaan suuntaan se lähti? Tonne. Ei siis ei kiitti. Siis niin sinne pihalle. On. Niin. Hei se tuolla! Se ei kuole! Mä perään! Ku kai sinä on? Hei lintu! Täällä on illalla ruokaa! Täällä on illalla ruokaa! Okay. Oh. Hei mä ammutin joku äijä! No lähetä sen! Oi joi! Radiottomaan tonne. Joo, haetaan. Tavataan tuolla vettä haassa. Okay. No itse asetta ei varmaan tarvitse. Saatana jättä! Tästä aineesta pitää tulla kyllä loppuun. Saatanan paskasta. Pari tippaa vielä.